päätöksiä osataan kuitenkin tehdä, mutta tässäkin kriisissä jatkuvasti pystytty tekemään tosi liian vähän liian myöhään. Mutta tämä näyttää olevan tyypillistä. Mutta uskotte, että ennen pitkää siihen vaan aina ajaudutaan. Jukka Kekkonen, mitä ihan lopuksi, niin mitä tämä tarkoittaa meidän päätösvallan kannalta? No, muutoksia tulee väistämättä ja kyllä tämä näyttää siltä, että tämä kansallisen tason päätösvalta ikään kuin suhteessa näihin ylikansallisiin tulee